Tervetuloa seuraamaan Mari and Lulu PS Eduskunnassa -kanavaa, jossa pysyt ajan tasalla siitä, mitä perussuomalaisten Mari Rantanen ja Lulu Ranne tekevät eduskunnassa ja sen ulkopuolella. Tällä kanavalla tuodaan esiin suoraa puhetta, tinkimätöntä asennetta ja päättäväistä politiikkaa, juuri niin kuin Mari ja Lulu sen tekevät. Seuraamme heidän puheenvuorojaan, aloitteitaan ja linjanvetojaan, ilman suodattimia ja kaunistelua. Jos haluat tietää, missä oikeasti mennään esimerkiksi turvallisuus-, maahanmuutto- tai sananvapauskeskusteluissa, olet oikeassa paikassa. Tilaa kanava ja pysy mukana, kun politiikka tehdään näkyväksi, rehellisesti, rohkeasti ja PS-tyyliin. Torstain 14. marraskuuta 2024 pidetyn täysistunnon kyselytunnilla käytiin useita vakavia ja yhteiskunnallisesti merkittäviä keskusteluja. Kysymysten joukossa nousivat erityisesti esiin naisiin kohdistuvan väkivallan ehkäisy ja poliisien palkkaukseen liittyvät haasteet. Ensimmäisessä suullisessa kysymyksessä kansanedustaja Ville Valkonen kokoomuksesta nosti esiin tuoreen tutkimustuloksen, jonka mukaan jopa joka neljäs nuori mies Suomessa ajattelee, että nainen voi jollain tapaa ansaita häneen kohdistuvan väkivallan, esimerkiksi pukeutumisen tai käytöksen perusteella. Tämä tutkimustulos oli Valkosen mukaan järkyttävä, vaikka hän korosti, että enemmistö suomalaisista ei hyväksy väkivaltaa missään muodossa. Hän viittasi myös rikosuhritutkimukseen, jonka mukaan lähes 1/5 naisista on kokenut jonkinlaista väkivaltaa tai uhkailua viimeisen vuoden aikana. Valkonen painotti, että väkivallalle ei ole sijaa sivistyneessä yhteiskunnassa ja sen ehkäiseminen on koko yhteiskunnan yhteinen vastuu. Hän kysyi sisäministeriltä, mitä viranomaiset voivat konkreettisesti tehdä väkivallan ja erityisesti naisiin kohdistuvan väkivallan ehkäisemiseksi. Sisäministeri Mari Rantanen vastasi kiittäen Valkosta tärkeästä kysymyksestä ja totesi heti alkuun, että väkivalta ei ole missään tilanteessa oikeutettua. Hän korosti tutkimustarvetta aiheen ympärillä, sillä nykyiset signaalit, niin kutsutut punaiset liput, ovat vakavia. Rantanen painotti, että kyseessä on koko yhteiskunnan asia, ei pelkästään viranomaisten vastuulla oleva ongelma. Myös yksilöillä, kuten ystävillä, sukulaisilla ja naapureilla, velvollisuus puuttua tilanteisiin ja ilmoittaa näkemästään väkivallasta viranomaisille. Vain ilmoitetut tapaukset voivat edetä käsittelyyn ja saada apua. Rantanen toi myös esiin sen, että poliisi ottaa lähisuhdeväkivallan vakavasti ja toimii sen ehkäisemiseksi, muistuttaen tuoreista, erittäin traagisista tapauksista, jotka ovat nostaneet aiheen julkiseen keskusteluun. Toisessa merkittävässä kysymyksessä kansanedustaja Timo Vornanen nosti esiin poliisien palkkausongelman. Hän viittasi Suomen poliisijärjestöjen liiton vaatimuksiin palkankorotuksista, joiden perusteena on poliisien vaativa työ ja sen kuormittavuus. Vornasen mukaan nykyinen palkkataso ei houkuttele uusia työntekijöitä poliisin ammattiin, ja moni alan ammattilainen on uupumisen seurauksena joko harkinnut alan vaihtoa tai jo lähtenyt muualle. Lisäksi hän huomautti, että Suomessa on väkilukuun suhteutettuna Euroopan vähiten poliiseja, mikä on erityisen huolestuttavaa sisäisen turvallisuuden näkökulmasta. Hän kysyi sisäministeriltä, onko tällä asiassa sama näkemys kuin poliisijärjestöllä ja mitä hallitus aikoo tehdä palkkauksen parantamiseksi. Sisäministeri Rantanen totesi vastauksessaan, että hallitus ei ole työmarkkinaosapuoli eikä voi suoraan vaikuttaa palkkaneuvotteluihin. Hän kuitenkin kertoi, että hallitus on sitoutunut nostamaan poliisien määrää, mikä osaltaan keventäisi kuormitusta ja parantaisi sisäistä turvallisuutta. Rantanen myönsi, että poliisit ovat tällä hetkellä kuormittuneita ja että työoloja, johtamista ja työhyvinvointia on kehitettävä. Hän viittasi myös hallitusohjelmaan, jossa on kirjauksia poliisin toimivaltuuksien laajentamisesta ja työn sujuvoittamisesta, mikä voisi tuoda työhön lisää mielekkyyttä ja vaikuttavuutta. Ministerin mukaan hallitus tekee ne toimet, joita sillä on mahdollisuus tehdä poliisien työn tukemiseksi. Kokonaisuudessaan kyselytunnin puheenvuorot ilmensivät huolta sekä yksilötason turvallisuudesta että poliisien jaksamisesta ja resurssien riittävyydestä. Molemmat teemat heijastavat laajempaa yhteiskunnallista vastuuta ja vaativat niin poliittisia toimia kuin kansalaisten aktiivista osallistumista turvallisemman yhteiskunnan rakentamiseen. Edustaja Valkonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies!
Tällä viikolla julkaistiin tutkimus, jonka mukaan jopa joka 4. nuori mies ajattelee, että nainen voi ansaita häneen kohdistuvan väkivallan esimerkiksi ulkonäöllä, pukeutumisella tai käytöksellä. Tulos on järkyttävä. Onneksi selvä enemmistö ei hyväksy väkivaltaa missään muodossa. Ongelma on Suomessa kuitenkin aito. Rikosuhritutkimuksen mukaan lähes 1/5 naisista on kokenut jonkinasteista väkivaltaa tai uhkailua viimeisen vuoden aikana. Väkivallalle ei sivistyneessä yhteiskunnassa ole mitään oikeutusta. Tämän ongelman ratkaiseminen ja asenteiden tervehdyttäminen on meidän kaikkien vastuulla. Suomea pitää rakentaa suuntaan, jossa kenenkään ei tarvitse pelätä kotona eikä muualla. Kysyn arvoisalta sisäministeriltä, mitä viranomaiset voivat tehdä ehkäistääkseen väkivaltaa ja erityisesti naisiin kohdistuvaa väkivaltaa? Kiitoksia. Ministeri Rantanen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja Valkosta erinomaisesta kysymyksestä. Selvää on se, että kukaan ei ansaitse väkivaltaa, eikä väkivaltaan ole oikeutusta. Ja se on nyt hyvä huomata. Totean tässä, että on syytä tehdä tutkimusta lisää näistä aihealueista, sillä kyllähän tässä tällaisia punaisia lippuja on, joita kukaan meistä ei halua tässä maassa nähdä. Ja on myöskin hyvä huomata se, että tämä on koko yhteiskunnan asia. Tätä ei voi hoitaa pelkästään viranomaiset, tämä on kaikkien meidän asia, niin päättäjien kuin viranomaisten. Ja totean myös sen, että se on ystävien asia, se on sukulaisten asia, se on naapureiden asia. Kuka hyvänsä, joka näkee tai kokee väkivaltaa, tulisi ilmoittaa siitä viranomaisille, sillä vain ilmoitettu asia voidaan saattaa viranomaisten tietoon ja sitä kautta eteenpäin. Ja on tietysti selvää, että meidän viranomaiset myös keskittyy tähän. Meillä on lähisuhdeväkivallassa äärimmäisen karmivia tapauksia ja traagisia tapauksia aivan lähimenneisyydestäkin, ja meillä kyllä poliisi tähän keskittyy. Kiitoksia. Seuraava kysymys esitelty. Edustaja Vornanen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, Suomen poliisijärjestöjen liitto SPJL vaatii palkankorotuksia poliiseille. Perusteena on muun muassa se, että nykyinen palkkaus ei vastaa vaativia työtehtäviä ja siksi nykyinen palkkataso ei houkuttele alalle uusia työntekijöitä. Lisääntyvä työmäärä johtaa poliisityötä tekevien uupumiseen ja jopa alalta poistumiseen. Tämä on erittäin valitettavaa ja vaikuttaa suoraan Suomen sisäiseen turvallisuuteen ja ihmisten saamaan palveluun. Suomessa on väkilukuun suhteutettuna Euroopan vähiten poliiseja ja on totta, että emme voi menettää huonon palkkauksen takia enää yhtään poliisia muille aloille. Alalta pois lähteneitä on jo nyt tälläkin hetkellä liikaa. Arvoisa sisäministeri, onko näkemyksenne yhtenevä Suomen poliisijärjestöjen liiton kanssa? Miten suhtaudutte tähän asiaan ja pyrittekö parantamaan poliisin palkkausta? Kiitoksia. Ministeri Rantanen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, me emme ole tietenkään työmarkkinaosapuoli, mutta sen sijaan hallitus voi tehdä monta muuta asiaa. Meillä on hallitusohjelmassa ensinnäkin poliisien määrän nostaminen, jonka yksi tarkoitus on luonnollisesti lisätä meidän sisäistä turvallisuutta, mutta samalla poliisien määrän lisääminen vähentää työn kuormittavuutta. Siitä olemme täysin samaa mieltä, että poliisi on kuormittunut, poliisi tekee paljon työtä ja siihen on tietenkin tehtävä myös poliisilaitoksissa paljon töitä. Siihen liittyy hyvät työolot, siihen liittyy hyvä johtaminen muun muassa. Sen lisäksi totean täältä meidän hallitusohjelmasta sen, että me pyrimme muutoinkin helpottamaan poliisin työtä siten, että me saamme poliisille toimivaltuuksia, jolloin työn tuloksellisuus tuo myöskin työn mielekkyyttä. Ja tältä osin pyrimme sen tekemään, mitä hallituksena tälle asialle voimme.
Kiitoksia. Tämä kysymys on loppuun käsitelty.